planeetat on todella tietyn värisiä. Nyt tämä on silleen vähän veikeä kysymys, että usein kun näkee planeetoista otettuja kuvia, niin se voi olla, että niitä on vähän niin kuin väritetty sen mukaan, että tuolla on nyt vaikka tiettyä ainetta pinnalla, väritetään se vaikka vihreäksi ja näin, että me nähdään siitä kuvasta, että millaisia aineita jonkun planeetan pinnalla on. Mutta jos me katsotaan ihan niin kuin paljaalla silmällä planeettoja, niin niillä on todella tietynlaisia värejä ja ne värit johtuu siitä, että mitä aineita on sen planeetan pinnalla tai sen kaasukehässä. Et esimerkiksi jos me katsotaan maapalloa hyvin kaukaa avaruudesta, niin se on vähän niin kuin semmoinen sinivalkoinen, että siellä on tosi paljon valtameriä ja valkoisia pilviä. Ja sitten vaikkapa Mars on semmoinen ruskeanpunainen. Se näyttää ruosteen väriseltä ja siellä itse asiassa ihan oikeasti on ruostetta siellä pinnalla. Ja sitten vaikka Saturnus on kaasuplaneetta. Sillä on tosi paksu kaasukerros siinä päällä, sillä ei ole varsinaisesti pintaa, se näyttää vähän kellertävältä. Ja se keltainen väri tulee ammoniakkikristalleista, joita on sen ihan sen kaasukehän ihan ulommissa osissa. Ja sitten vaikka Uranus ja Neptunus, jotka on sellaisia kivan sinertävän värisiä, niissä on paljon metaania, eli sitä kamaa, mitä lehmät pirskelee ja röyhtäilee. Ja metaani tekee sitä, että se imee punaista valoa itseensä ja heijastaa sinistä valoa ulospäin, ja sen takia ne näyttää sinisiltä. Et oikeastaan aurinkokunnan planeettojen värit muodostuu tällaisista siis niin kuin hyvin yleisistä, tavallisista aineista, mitä aurinkokunnassa on. Ja itse asiassa sellaisetkin planeetat, jotka kiertää jotain muuta tähtiä kuin aurinkoa, eli eksoplaneetat, niin niilläkin on varmasti jotain värejä, mutta me ei ole koskaan vielä päästy näkemään niitä. Et välillä näkee taiteilijoiden piirtämiä tosi hienoja kuvia tällaisista eksoplaneetoista, mutta ne on vaan kuvitelmia. Me ajatellaan meidän aurinkokunnan planeettojen perusteella, että miltä nämä vieraat, koska aikaisemmin näkemättömät maailmat voisi näyttää.